6. päivä joulukuuta on Suomessa liputuspäivä. Silloin me juhlemme Suomen itsenäisyyttä. Suomi itsenäistyi vuonna 1917. Sitä ennen Suomi oli yli 100 vuotta osa Venäjää. Myös Venäjän osana Suomessa suomalainen kulttuuri ja suomen kieli voivat hyvin. Kun puhutaan Suomesta, puhutaan usein Suomi-neidosta. Tämä postikortin kuva on jo vuodelta 1906. Nykyään Suomi-neito on jo yli 100-vuotias leidi ja eurooppalainen valtio. Itsenäisyyspäivä on Suomessa melko vakava juhla. Silloin ihmiset käyvät sankarihaudoilla ja muistelevat niitä, jotka ovat sotineet maamme puolesta ja kaatuneet näissä sodissa. Itsenäisyyspäivän viettoon liittyy monenlaisia perinteitä. Yliopistokaupungeissa on tavallista, että ylioppilaat lähtevät ulos ja kävelevät soihtukulkueena kaupungin läpi. Moni sytyttää 2 kynttilää ikkunalleen itsenäisyyspäivän iltana. Tämäkin tapa on vanhempi kuin itsenäisyys. Jo Ruotsin vallan aikana sytytettiin kynttilöitä kuningasperheen kunniaksi. Linnan juhlat eli presidentin vastaanotto on rakastetuin suomalainen itsenäisyyspäivän perinne. Joka itsenäisyyspäivä noin 2 miljoonaa suomalaista seuraa näitä juhlia televisiosta. Paras juhlajuoma itsenäisyyspäivänä on tietenkin glögi. Ja parasta glögi on, kun laitat siihen manteleita ja rusinoita. Tässä kuvassa on moderni suomineito. Yllään Marimekon Mekko. Kuvassa on monta suomalaista asiaa. Me juomme paljon kahvia. Meillä on paljon metsiä ja metsissä eläimiä. Muumitalo ja joulupukin lahjat myös, totta kai. Mikä sinulle on tärkeä asia Suomessa?